Kai. Okei, sit mä pistän sen kissuun. Ai jaa, ihan ikävä. Kiitti. Hei, eikö vittu. Kyllä mulla taisi tulla uudet. Logone Pool, I put you comment. Can you put for me maybe? Thank you bro. No toi oli nyt paskaa ja keltä kysyy, mut vittu kun ei täällä ollut ketään muuta. Joo. Thank you. Vittu saatan. Jälkeen aika kalliit jutut. Jep. Katsotaan sitten saikko bännit. Katsotaan. Ei tullu. Yes. Tulisiko sieltä yksi tiimiläinen meille? Pitkällä taas. Vittu mitä tää nyt ei joinaa? Laitele vähän viesti. Mä oon ihan vitun pitkällä ja... Mä oon tässä vikas kohdassa ja... Natsaa. Natsaa hätin nimeä. Ui saatana mä vittu verin tähän. Mitä helvettiä. Natsaa. Okei nyt mä voin... Ai vedit extreme demo. Mä vittu verin se äijä. Vittu natsaa ja vittu kova. Ei jumalauta äijä. Mitä vittu? Tuu Prime-tilille. Joo, mä tuun sillä mun toisella akkolla. Just sillä, loistavaa. Mitä hemmettiä, mulla oli 382 tässä. Pysikö sä pelaa Premmua vai? Joo, mä tuun ihan just. Oota hetki äijä. Juu.